Joo. Saatko laittaa hopin pois kokonaan? 20. Oh. Onko meidän porukka kaikki kasat? Mikä kanava meille tulee sitten niin lopussa jälkeen? Niin, noilla oli ykkönen oma kanava. Pidetäänkö me nelosena tämä näin? No pidetään me nelosena. Me ollaan nokkeli. Asia selvä. Siellä on valmista. Peli lähtee! Peli lähtee! Se onko senioritiimi, niin anna varusteiden kanssa vähän. Joo, vähän on jo. Joo. Johan se. Vähän jo. Sivusta vaan. Onko siellä jo? Se voi lyödä vetoa, että puun takana oli joku, mutta ei siellä ole. Ei oo ketä. Äsken ammui sinne just. Onko meillä suoraan ees tota? Ilmeisesti jotain. Oh. Talon vasen puoli. Yrittäkää vasen! Talon vasemmalla puolella on porukka. Tässä on kuule, että tästä vain raakasti tuonne oikealle etuviistoon, se menee 20. Koska tää Osuma! on se pikku spurtin tuohon etuviistoon. Mä menin tästä suoraan sun eestä. Okei. Okay. Niin jos siellä rupeaa näkyhän jotain liikettä. Oh. Koko vaan. No niin. Täällä on omat noin kaukana. Oso! Tuolta ampuu tuolta oikeasta kulmalta.
Näkyykö niitä? Tässä on kato tonne päälle. Tuolla on yksi tyyppi. Putos. Tää makaa joku vielä. Tippuko se? Putos. Joo. Ei näe muita nyt. Ei muuta kuin eteenpäin. Oli, ei se oksa. Hyvä. Mihän se Miira jää? Ei näin. Toi takaa, sieltä voi jututtaa selkää. Hyvä ettei hajonnut toi ikkuna, helvetti. Sieltä ammutaan jostain. Nurkalainen. Asu! Asu! Vasemman puolella mänty tummutuissa. Siitä se vasemmalla puolella tiippusuuntaan. Ei se mitään. Pitäkää aseita ylhäällä, mä menen tosta alle. Mutta kahtokaa niitä tuota. Mä voin katsoa sitä ikkunaa lähinnä. Niin siinä on ikkuna alhaalla. Ja nyt tipauttais ikkuna alas. Siellä on asentus. Yksi vähemmän. Edekään vaan. Ja suojautat ikkunaa.
Joo. Tässä on kyllä ihan jumissa. Mikä täällä on tilanne? Ihan hyvä. Ari tässä oven vieressä. Ovesta tulee välillä kuulua, mutta ei tänne No. seinälle asti. Löysit kuulla? Niinpä. Ai niin. Ei tänne autoja täytyy oikein viittis ampua. Hei, pietä autoja suojana! No se on aika perseestä, jos tuolla niinku on. Ah. Tuolla pöllöjä yhtään. Nopeesta ei kyllä saisi ampua. Ei sinne mitään saa monta kahvia. Se on tossa pusikossa suoraan mun kello 12. Ovi aukes. Ovi on auki. Ihan syvällä. Sitten menet siihen koivulle, niin sä siitä ottaa nää. Nyt vaan alhaalla. Se on nyt vaan koivulle. No niin. Nyt sitä ei ollut sieltä suojaa. Ja sit alhaalla sitä ampuu koko ajan menee. Pelutassa menee ihan tuosta, kato. Asua!